Resurssit on allokoitava optimaalisesti. Hyvinvointialueiden toimintarakenteita on kehitettävä ihmislähtöisiksi palvelurakenteiksi. No kun oikein miettii, niin kyllä täältä se järjen valo löytyy nimittäin. Tässä tarkoitetaan sitä, että ne eurot, mitä on käytettävissä, ne pitää käyttää nimenomaan ihmisten palveluihin. Ei turhaa hallintoa, ei byrokratiaa, vaan palveluihin. Ja että ne palvelut tehdään sen ihmisen tarpeista lähtien, ei hallinnon.